Putikon vanha kylä on keskellä vesistöön rikkomaa maisemaa. Punkahdon keskustaan on 5 kilometriä ja Särkisalmelle 15 kilometriä. Kylä kuuluu Savonlinnan kaupunkiin. Kylän rannasta aukenee Pihleäveden saaren rikas ja puhdas vesistö. Kylän pohjoispuolella taas on puhdas puruvesi. Kylä on vanha sahateollisuuskeskus, jonka läpi kulki jo varhain Savonlinnan Viipurin rautatie. Nykyisin asema on hiljainen, junat eivät pysähdy Putikossa. Kylän pääraitin varrella ovat keskeiset kulttuurihistoriallisesti suojellut rakennukset. Myös syrjemmästä löytyy joitakin arvokkaita rakennuksia. Asuinympäristönä Putikko on ilmeeltään vaihteleva ja ajallisesti monikerroksinen. Mennyt aika säilyy rakennuksissa, ulkorakennuksissa ja pihapiirin kasvillisuudessa. Kylä on rauhallinen ja viihtyisä paikka vakituisille asukkailleen ja kesäasukkaille. Talvella unelias, mutta kesällä täynnä vilkasta toimintaa.
laajakulma.